lehdistö tilaisuuteen tässä. Ja yksi nolla ylemmäli voitto Kupsille jälleen peräliikkuudesta 94 veikkaus oli tässä Kupsi jo voittanut Ilvestä. Näyttäisi pelata sen numeroissa, mutta mennään tähän päivään. Mitenkä näet tämän päivän peli? Kupsi 4. Anteeksi. Rajoitettiin leikkaus liikaa juhannuksena sitten muuhun. Okay. Joo, tänään sana nöyryys oli varmaan meillä se mitä me haettiin esityksestä ja vaattiin sellaiseen rehelliseen työntekoon. Meillä oli yksi tavoite tälle reissulle. Tällaista kaksi liittyy toisiin. Olla yhtenäisiä kuin tällaisia pitää nolla. Ja sitten toivoa ja uskoa, että meillä on oma taito riittää. Kyllä ollaan tekemään maailma. Näin kävi. Kyllä todellakin. Puolustitte tänään todella loistavasti. Se oli varmaan yksi ratkaisu tänään. No, tehtiin selkeä valinta prässilinjoista ja ohjauspelistä ja kaikki sitoutui siihen ja se onnistui. Miten kommentoit toppareiden peliä tänään miettuneen Tanska? Varmaan varsin tyytyväinen. No, on tyytyväinen. Totta kai niin pelirakentelussa toivoisin enemmän, mutta ei se ole helppoa varsinkaan. Vieraskentällä, mutta niin puolustelut hyvin eteenpäin ja eikä siitä ole muuta kai tehdä kyllä tilaa takana. Niin, mites nyt on, jos ajatellaan tätä harjoitusviikkoa? Menittekö kovaa tällä viikolla, vai millä tavalla sä nollasit tuon edellisen pelin? Se oli ilmeisesti teidän heikoimpia pelejä koko vuonna. Miten palasitte takaisin tähän? Kyllä se oli heikoin peli pitkään aikaan. Ja kyllä siinä vähän aikaa mentiin ja siinä oikeasti pelaajat sai tutkia lähitteensä, että miksi näin tehdään ja miltä se sattuu ja kuinka paljon meitä sattuu se niin kuin koko pelin jälkeen, se Rovaniemen pelin jälkeen. Ja sitten käytiin se asia vielä läpi juttelemalla ja se ei palattiin. Ja joitain toimintoja on selvästi niin kuin tarkennettu ja tehostettu. Ja aikahan se valmentajalla vastuu siitä, mitä tehdään, mutta ei mitään älyvapaata ole siellä tehty kuitenkaan. Nostatko ketään joukkueesta nyt onnistujia? Löytyykö sieltä yksilöitä, ketä haluaisit muistaa? No, kyllä mun mielestä niin kuin Laarialla Myllymäki on tavallaan ollut Suomen valtion puolustusvoimien uhri tämän talven, että on tosi huonosti päässyt harjoittelemaan, ei ole samasta tekisi kuin viime vuonna, että pitkäisen kehitys pysähtynyt, mutta nyt tarvittiin semmoista sielua ja halua tehdä maalia. Lauri tuli esiin, ei ole vieläkään samassa kontekstissa kuin aikaisemmin, mutta teki hyvin työnsä. Kiitos Jarkko, annat kumminkin sitten Antti Hynysille, joka ei kuullut nyt Jarkon kommentteja, katsottaminenko teillä yhteen kommentit. Miten näet tänään pelin? Meiltä oli hyvä kärsivällinen esitys. Että jaksettiin tehdä töitä ja ottaa vastaan. Kupsi tuli aika kovaa ja yritti pelata, mutta meidän linja pysyi kunnossa ja saatiin estettyä sitten suoraviiviset hyökkäykset ja ne pitemmät hyökkäykset. Hyvä esitys. Niin, teillä aika fiilis peli tänään. Puolustaminen oli se A ja O. Oli joo, se oli tietysti lähtökohta, että meidän pitää täällä puolustaa joukkueena hyvin yhtenäisesti ja onnistuttiin siinä. Miten sulla on vanha pelikaveri vastassa, miten herran Purjen kanssa tänään, miten teillä meni? No, pari kertaa se yritti siinä, mutta ei päässyt ohi. Mä tiesin, kun näki, että Tats tulee vastaan, että nyt tulee kiire, että hänellä on tosi hyvät jalat ja nopea vikkelä kaveri ja hän on harhautukset, että saa olla kyllä tosi tarkka natsin kanssa. Joo, miten jos mennään nyt tähän viikkoon vielä takaperin kapteenina, miten sä joukkueet, että nyt piskasit eteenpäin, teillä oli huono esitys edellinen peli, miten sä piskasit joukkuetta eteenpäin? No, kyllä me siinä kaikkia satutti se edellinen peli syvälle ja viikko meni mun mielestä hyvin ja treenattiin hyvällä asenteella, niin kuin ollaan tähän asti kyllä treenattu, mutta se siirtyi sitten peliin ja oltiin niitä äijämäisiä ja aggressiivisia tuossa pelissä. Okei, onko lehdistöllä kysyttävää Ilveksen pojilta? Teillä oli muuten samat vastaukset, että teillä on pelinut hyvin. Mä olisin vielä kerinnyt noista tupon pelaamisesta, kun tuli vaihdolta peli, niin oliko se ihan niin kuin kierrätystä vaan? Taktinen valinta. Joo. Eli joitakin pelaajia tarvitaan jonkinlaiseen peliin ja Tukko teki ihan täsmälleen. Et se on näin, kun valmentaja vaihtaa siinä pelin sisällä kahden pelaajan paikkaa ja ottaa toisen vaihdosta sisään ja se tuo heti tulosta, niin käydään se hirveänsä. Kiitos. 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 Ja Anne, kiitos. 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 Jos Ilveksellä oli edellinen peli kauden heikointa, niin teillä oli viime peli kauden parasta, niin ei ehkä nyt päästy ihan siihen samaan muottiin, vaan mitä me täällä on.
No en mä sano, että me huonosti tänään pelattiin. Totta kai tulos oli pettymys, että tulosta pitää kunnioittaa, että Ilves teki maaliin, mitä me ei tehty. Tuolla on hirveän pettyneitä pelaajia, jotka ajattelee, että Ilveksellä oli toisella puolella yksi veto ja se oli se tilanne, mistä se maali tuli, niin en mä siinä hirveästi pelaaja niin puolustamisesta moiti ja varsinkin kun Tuko pääsi vähän siellä oudolla tavalla sen meidän linjan takaa, niin pujattaa ne reunaa ja me heiluteltiin paitsiota ja sitten sen jälkeen se etuhalve olikin vähän tyhjänä, kun Nikko oli pois paikaltaan, että pitää käydä se maali läpi, mutta Ilves pelasi, se oli yllätys, että oli niin passiivisia kuin me oli, että se oli erikoista ja ne teki meidät ekalla puolella aika hitaaksi, mutta taas toinen puoli aika sitten, niin me ihan tarkoituksella, koska Ilveksen linja oli ainoastaan silloin ylhäällä, kun meidän toppareilla oli pallo ja sen jälkeen siinä oli vaikea saada sen linjan taakse mitään, niin tehtiin se valinta tuossa puolella, että puolen alussa pelataan selkeästi suoraviivaisia palloja sinne ja se toimii ihan hyvin, voitettiin kakkospalloa ja saatiin tavallaan se peli ylös, mutta sitten oikeastaan heti Ilveksen maalin jälkeen niin tuntuu, että sinne vähän kylvettiin turhaan niitä palloja ja me oltaisiin ihan hyvin päästy pelaamaan siitä eteenpäin. Mutta tulos harmittaa tosi paljon ja tuntuu, että tämä hemmetin Ilves niin taika tästä niin katoa, vaikka valmentajakin vaihtuu, että vaikeata tuntuu tuota Ilvestä voittaa. Niin, ensimmäiseltä puolelta jäi mieleen kyllä hyvä keskialueen prässit. Silloin ne vielä oli siinä keskialueella, sillä tietenkin päällä kuin pahimmillaan neljä pelaajaa. Tämä jäi katsomaan, oletko samaa mieltä? Joo, siis se toimi oikeastaan koko ajan Sakke ja Upi hoiti hommansa hyvin, että koko ajan meni lähelle ajarnaa. Ja kyllähän se näki toisella puolella, kun oli sellaisia tilanteita, kun oli kaukana ajarnasta ja ehkä tendeilistäkin, niin Ilveksen peli alkoi pyöriä, mutta toisaalta sitten ei Ilves saanut toisella puolella yhtään mitään, että se sikäli tuo maali harmittaa, mutta tämä oli vähän niin kuin maalin peli, että Ilves näytti, että ne haki enemmän 0-0, kun lähti hakemaan mitään voittoa ja mua harmittaa, että ne sai sitten enemmän kuin se 0-0, että sikäli niin kaikin puolin niin harmittava tunne. Niin siellä oli liiga debyyttaantti Rasanen, että mitenkä hänen pelit kommentoivat? Sarppi pelasi mun mielestä varmasti vähän rohkein myös tuossa toisella puolella ja tietysti me vähän sieltä asupuikkien puolelta tultiin liian suoraviivaisesti, että me katsoi se leveys siellä, että kun pelaajat rupesi vähän odottaa, Dua rupesi pelaa keskellä, kun se odotti että kai se nyt pelasi sen ison pallon ja se aina kun me mentiin leveyden kautta, niin homma toimii. Mutta Sarppi pelasi miehekkäästi, toki siinä oli varjopuolena se, että sitten Seba ei pääsi kyllä samalla lailla eteenpäin tuolta vasemmalta, mutta todennäköisesti me saatiin parempi kokonaisuus sillä, että Seba meni tuonne vasemmalle ja Seba pelasi mun mielestä niin hyvin, mutta ei hän päässyt niin avujaan tuonne ylöspäin käyttämään kotiin laivaan. Ja miten sitten Joonas Nissinen tuli neljäs teikapeli Atsin paikalle, oliko se heidät riippuneet syy? No se oli huvittava tilanne sikäli, että Atshan pyysi vaihtoa minuutti ennen sitä, kun se veti sen pallon sitten vitosesta rajalta ylähiitteen. Ja sen jälkeen se haastoi hyvin tuolla reunalla ja kuitenkin kaveri oli pyytänyt pari minuuttia aikaisemmin vaihtoa, mutta siinä oli se syy, että Atsi oli aika voimaton, että silloin flunssa vaivannut koko viikon ja se oli ilmeisesti sitä sorttia, ettei kuume nouse, mutta se sanoi tuossa puolella, että hänellä oli vähän voimaton olo, mutta sitten se sanoi, että kun tämä peli on tällainen aika kevyt tempoinen, niin varsinkin ekalla jaksolla, niin kyllä hän varmasti jaksaa ja parantaa tuohon toiselle jaksolle, mutta se olisi mennyt aika raamankarjassa mennyt hienosti, jos Atsi olisi sitä pistänyt sisään sen pallon eikä ylähiittää. Ja kun siinä kun mä tuossa sitä hidastusta katselin, niin pomppaa ylähiittää suoraan Ilveksen pelaajan jalkaa ja kimpoo maaliin kohti ja siitäkin ne vielä selvisi, että kyllä siinä oli, niin kuin, oli niitä mahdollisuuksia. Ja Urholla oli viimeisellä minuutilla vielä hyvä. Joo, sen mä kanssa katsoin tuossa hidastuksena, niin kyllä vastustaja Veskari otti siinä kyllä hyvän kopin, että se oli todella napakka laukaus sinne etualakulmaan. Mutta nämä on vähän semmoisia, että tuo tässä on marista, että nämä pitää ansaita ja enemmän valtioita saa tuollaisia laukauksia sisään, että saadaan tulosta. Ja vielä loppuun lyhyesti, taitaa PSG:n seuraava vastaus, miten nyt lähdetään siihen valmistautumaan? No,
meillä on varmasti parempi viikko kuin tämä viikko. Tämä viikko on kaikin puolin vaikea, kun siellä oikeastaan tämä kokoonpano muotoutuu vasta valmistavan treenin jälkeen, että Sarki menee tuonne oikealle ja Sepa siirretään vasemmalle ja Kuljakin sinne ajateltiin. Ja Ruben tulee mukaan ja Ruben tuo sen, varmasti sen fyysisen elementin lisää tuohon keskikentälle, mitä me tarvitaan Kemiä vastaan. Ja Kemi on tällainen kevään joukkue, että siellä ulkomaalaiset pelaa kyllä aika vahvasti aina näin keväässä ja sitten jostain syystä se syksyn kohta sitten hiipuu, mutta ei se helppo paikka ole ja mä en oikein olosuhteista nyt tiedä, missä me pelataan Karjaaran tekonurmella vai missä me oikein se peli pelataan, mutta faktahan on se, että ne on semmosia pelejä, jotka me pitää ehdottomasti lähteä voittamaan ja kyllä mä tuossa pelaajan kopissa sanoin, että täällä on nyt vain yksi taistelu, me voitetaan Ilves kaksi kertaa vielä tällä kaudella, että tämä joukkue on niin kuin hyvässä iskussa ja sitten me saadaan vaan vapauttamat maalit ja päästään pelaamaan johtoasemassa, niin mä uskon, että hyvä tulee. Että siellä aika moni pelaaja skarppasi vielä sieltä VPS-pelistä, mutta tosiaan ihan erilainen peli kuin kaveri oli tuolla lailla passiivinen, mutta turha selitellä. Ilves teki sen maalin, mitä me ei tänään tehty. No niin, näillä jatketaan, kun siellä... Kemiä ajatellen, niin Kärki Salami on pelikielossa. On pelikielossa? Joo, neljä suoraan. Tällä kaudella pitää olla 5 varoitusta, että joutuu pelkiin. Mutta hyvä huomio, tarkistetaan ne varoitukset vielä, kuinka monta niitä. Neljä käsijoulutassa ollaan, ei kolme, niin kuin tämän kohdalla. Joo, kyllä se varmaan pitää paikkaansa. Kyllä se varmaan on niin. Mutta tänä vuonna on 5 ja sitten tuo eka pelikielto ja 4 ja sitten taas toinen. Ja... Joo, kyllä. Se menee näin. Näin, kiitos Jani ja Pepsi kaapusta. Näin teille skennaa ja siellä Pepsiä. Näin teille, kiitos.